kaveri kanssa mulla. Hei. Kato, se haisteli ensin vähän, että mitä se on. Kato, kuorri hampana. Puolet pois. Kato. Elämän laji. Tää yksi on ihan maasettunut. Niin. Sinne monen kaveri tossa jaksot viittis istua, se on käynyt pudottaa. Niin, on pieni. Istu vaan tyytyvästi. Kolaa menee, tää on Tonin serkku. Joo. Toi on ottanut jotain muuta kuin kolaa, se on vähän sen näköistä. Tää on pikkusen piikittänyt itse. Se on jo vanha, kato, näet siellä. Otas vähän tänne. Juo molemmin käsin. Silleen joku... Vähän ujosti. Se on hyvä, kun rupes rämpyttää tänne. Sekin rupes rämpyttää. Kainalla. Se olisi hyvä, kun olisi ollut videokamera mukana. Tässähän sitä tulee. Mulla olisi nähnyt kuule kaveri. Minkähän takia Suomessa pidetään kaikennäköisiä koiria kissoille? Tämmönen apinahan se olisi. Ota kainaloa ja vie mukana, hä? Matkalauskuna. Ruumaa. Ajattelin tuommoinen kaveri. Kolaisessa sisustuksessa menisi Kola vielä. menee. Kyllä. Niinku rouva olisi asetellut. Mutta ajattelen niinku... Että ennenhän Mersu tuota ikkunalavalla, niin Ennenhän tommonen apina olisi helppo vie, mut nykyään kun tullissa, niin lapsillakin pitää olla oma passi. Tän toihan olisi mennyt... Tosi ihmettely, että mikä tää on. Kyllähän meidän Kalle. Kyllähän tuo siupassilla menee ihan täysin. Siejät, apit Näyttää vaan siitä sitten, että ne munkaan ala toppaa hetkinen. Älä hyvä mies siellä. Siis näköinen, että tupakaa. Ei oo hauska, että